Tuli muuva valissa, oli pakko hyppää heti. Ei mulla huoli oo, mä olen vuohi bro. Koskussa tuohi tukku. Hyvältä. Täällä ollaan Teneriffalla ja täällä on kulinat paikalla, eli Vesikauhun kolmikko plus Elisa ja... Niko on täällä ministerin paikalla takapenkillä. Ei Niko, niin iso tubettaja vielä niin, etupenkillä. Mut Vesikauhun kolmikko body tulossa ja nyt mennään Mäkkäriin hakemaan vähän aamupalaa, koska tänään lähdetään vetämään karttoja ja Teneriffa parhaille spoteille taas kerran, niin pitää ravintoa saada hyvin. Kyllä, burgereissa on tunnetusti hyvää ravintoa. Kilkkaa kanava totta kai. 100 000 tilaa täyteen. Tulee 100 metrin kartsi sitten. Kyllä, tai sanotaan näin, sit kun tulee 100 000 tilaa täyteen, niin Niko päättää mitä tapahtuu sitten. Okei, no niin mä päätän kuin hullu spektaakkeli. Niin, eli tilatkaa ja tykätkää. Let's go. Beerolli. Tuoret palloit. Eiku aini on. No nykyään tajuttu sen, Niko on saanut ben kiinni. Kyllä, sä tohon käteen. Kuva. Sitten otetaan malliin, että päästään samalle tasolle. Ulkomailta on leijaa, kun mennään Mäkkäriin, niin ei oo paitaa päällä, läpärit vaan jalassa. Kyllä. Ja täällä vaan mennään Nikon kanssa. Tulee loma fiilistä. Tää on aitoa lomaa, todellakin. Tietenkin laitteella mennään, ettei tarvi ralli Englantiin. Kattokaa, copyright. Gracias, gracias, gracias. Thank you. Kaljalla päivä käyntiin, mutta 0.0 prassaa. Alkoholi on huonosti. Joo, ei alkoholia, mutta ei. Alkoholit on ollut, maistuu. Maistuu, 5-5. No, niin on matkia multa heti. Ja muut meni kauppaan ja mä en päässyt, kun mulla ei ole paitaa mukana. Vartija suutta mulle. Lagi. Ei päässyt. Niin, missä sä pääsit sen? Te ootte tällasii pelleilijäpoikia, että aina testaa nyt tuota rajoja ja miettii kielletyille alueelle. Mitä Nina tulee tähän? Ei oo sanottavaa, se kuuluu asiaan. Me ollaan nuoria, me ollaan Ville ja... Nuoruuden magneetti imee teitä vaan hankaluuksiin. Niin vasti. Hei. Ella ja Helmi lähti nyt. Taas on meidän villa. Okay, tää kaveri, uskokaa tai älkää, se ei rusketus pillereitä, niin tää on sitä väriä. Jäi kiinni itse teot. Minun yöpöytä. Mitä löytyy? Tämmönen ihan kiva villa. Tässä auringon ottaa uimaalla, tosta vetää kartsaa ja... Kamera. Kommentoikaa, tällä helppoa kamera, GoPro vai Canon? Mä ite valitsisin näistä kaikista kyllä tämän. Canon RVC:llä, sama kamera kuin Mr. Beastillä. Okei, okay, kaikki ketä sitä videota siellä katsoo. Mä taas olen itse puhelinkuvauksen kannalla. Jos teillä on puhelin, niin käyttäkää sitä kuvaamista. Totta, mä käyn tällä hetkellä. Kyllä täällä saa leppoja, mä leppoin, jos haluu leppoja. Lähdetään tekemään. Sitten mennään, vähän pelottaa. Mä oon hyppinyt tänä vaan hirveän korkealti ja paljon. Paikallisten tietojen mukaan 15 metriä korkealti. Täällä ollaan taas. Ja tuolta lähetään sendaan! Nino hoitaa depp-checkin! Mä oon hypännyt 2 kertaa tämän, mutta ihmiset muistakaa silti aina depp-checki, se on tärkeä! Onko tää kylmää? Ui, syvä! Mitä mä tekisin hoin? Älä tiedä! Tuolta kaljakin vähän on kalottavissa kyllä! Se on pakko tehdä. Ihmiset, tiedätte mitä teidän pitää tehdä. Painat tykkäystä ja tilata kanava. Koiran koppi on vielä täällä, mutta ei oo enää koiraa. Viimeksi haukku mulle hirveästi. Tohon tuli haukkuu, kun mä tulin. Näytä vähän katsoille tätä spottia. Mä en tiedä näkyykö tässä kameralle. Tää on liian korkea, ei pysty. Ok, sit suoritetaan. Tää on tämän vuoden korkein kartsa tähän mennessä, niin tästä se kausi lähtee käyntiin. Tilaa kanava, tykkää videosta, nyt lähdetään sendaan. Se on pakko tehdä vähän tuulee! One jump, one time. Tämä tuun nyt tää. One jump, one. Ei mulla huoli oo, mä olen vuohi bro. Koskussa tuohi tukku, en sitä nuotioo. Mä en polta enää myssy, se teki musta luopio. Sulla on mukana pyrkki, teissä sisällä luotio. Bravo! Let's go! Tuntui hyvältä! Tuli muuva valissa, oli pakko hyppää heti, mut... Yeah, welcome. Vanha nainen tuli rakemaan. Arra kerkes hyppää. Privado. Sorry. Oli kyllä hullu. Vähän on märkä olo, mutta ei se mitään, koska fiilis on erittäin hyvä. 3. kerta tuolta katolta, kun hyppäsin ja... Ei kyllä, on kiva. Niin, mummo tuli raivoa. Joo, mummo tuli raivoa. Piti mennä äkkiin. Vitsi, me näen, tää on Ara Ternon videoita tuttu. Joo, on. Oletko sä kattonut mun videoita? Oon, no niin, ottakaa Sanders mallia, käy kattoo. Kyllä, pilakkaa Ara Ternon. Joo, hei. Ai, puolet mun videoista on melkein Teneriffalta. Mulla on varmaan 5 videoa Teneriffalta. Niin. Jos tää video saa 50 000 liikeä, niin mä muutan Teneriffalta. Mä lupaan. Tää on Nikon paikka. Sanderin nyrkki. Oh! Hienoa! Läksin perään! Vaaa! Niko! Hyvä Niko! Hei, tarjoa takia! Vaaa! Ai ai ai! No niin, nyt lähdetään vetämään vähän volttikartsaa ja shoutout Sian Park! Tää on tollanen yhteistyö. Se on pakko! Joo. Veksii vähän jännittää hyppää, niin sieltä tuli veitsiläinen äijä näyttää. Oi, kartsa! Oi. So cute, so cute, so cute.
Tästä mä tykkään. Sveitsiläinen äijä tuli vaan tänne. Ei mitään puhetta, veti kartsaa. Kyllä jengi tietää koko maailmassa, että miten kartsoitaan. Hyvä! Oi! Tyylillä. No niin, Sveitsi. Onko toi Sveitsillä näytin 360, niin pakko mennä tekee perään. Game of Splash on nyt. Game of Splash todellakin. Oota, et toi kattoo, se ei kato vielä. Nyt se kattoo, se kuvaa sua. Miten vastaa kaveri sieltä? Täällä on kyllä nyt Suomi-Sveitsi kilpailu käynnistynyt. Matsalaatte ihmiset. Maistuu ihan merivedeltä nyt. Mulla on varmaan liikaa sitä makuukia suussa. Nyt tapahtuu jotain, mitä kukaan ei oo uskonut tapahtuvan ikinä. Niin Vesikauhu podcast kampaa vihdoin vieraat paikalla. Maailman ensimmäinen body, mikä on kuvattu dronella. Jep. Nyt on kova, eli käykää kuuntelemaan tosta ja tilakkaa Vesikauhu. Se on Suomen paras body. Ai vittu, mikä hidastus. GM. Aamutreeniä alkukantaisesti puusta ja kattokaa tää käden paksu. Se on kuin tukki. Tää on kyllä iPhonella kuvattu vlogi, se on ihan hyvä. No niin ihmiset, mä en oo mikään hivo treenaaja, mä en ikinä käy salilta tai mitään, mut pakko myöntää, että leuat ja tämmönen alkukantainen ympäristö. Mut onko poltetta iholla? Ei oo yhtään. Kyllä on voimaa. Tässä on niinku tämmönen kanan koivi, tämmönen kanan niinku rinta. Tää kova kulma tänne, niin joutuu jännittää kovempaa, niin ehkä se ottaakin paremmin. Mun pitää oppia se niinku, kun mä tuun vaan chillisti näin. You know, I'm from Norway, dude. Santtu veti tästä 360 kartsaa tän gapin yli. Mä jään ennen kakkoseksi veitsiläiselle siinä yhdessä kohtaa, niin Santulle mä en jäätä. Se on pakko tää. Aika kuumottavaa. Mä tykkään tästä, kun Veksi ja Santtu on innostunut kartseista, niin Niinollekin tulee vähän sitä painetta. Se ei myönnä, mutta vähän tulee. Ei, mä annan nuorempia yrittäjiä. Oi. Mene päivä. Katsotaan mitä se tuo tullessa. Yesterday you an evil color for you, okay? On se vähän ruska. Sorry for my bad English, okay? This no problem. Ollaan samassa veneessä kirjaimellisesti. Oi, täällä ollaan. Sitten ikinä arvaa mitä tapahtuu. Me tehtiin justiin meikäläiselle firma vihdoin keskellä merta täällä veneessä. Kiitos. Nyt Niko ja Santtu aina auttaa business hommissa muiden opettajia. Viimeksi autettiin Niilo 22 perustaa firmaa ja nyt Ara Terrolla. Se on pakko tehdä Leija Oy. Kyllä just tää. Käykää tilaa Niko ja Santtu. Luultiin että mennään 6 metrin kalliolla. Tulikin 6 metriä syvää vettä. Let's go! Krokodiili. Mun pahin pelko, että mennään kartsaan jonnekin ja sit tulee krokodiili vastaan. Oi, oi, jota tuntuu kivalta. Ai. Niin on. Täällä me ollaan. Hei, niin se valikoi. Tästä huomaa, että on melkein kuin ihmisiä, koska nää ei ota mitään parsakaalia, vaan ottaa vaan hedelmät päältä. Mitä niin? Kiltti. On kiva. Nyt ollaan ihan turisteen. Täällä on dubeddajia paljon. Kuka Veksis on lempi dubeddaja? Varmaan Niko Omilan. Entä Niina? Niko. Entä Katja? Kaikki. Meidän tällaiset. Aika poliittinen vasta. Kommentoikaa katsojat, että kuka on teidän lempi dubeddaja? Beeroli, Santo Beerolista. Niina on se tietty, mitä suuntaan nyt. Santo Boy! Mennäkin vuorelta kovaa. Mä aina haluun serpiä tää. Thanks man. Ara on kyllä, ei oo yhtä ruskea. Gracias. Mahdottu. Vuorella käytiin ja tärkein eli IG-kuvat on otettu. Kannattaa seuraa IG:ssä Arttu Laitista. Kaikille seuraajille palkinto luvassa, niin käykää seuraa. Oi. Siellä jengi surffaa ja... Tätä on odottu. Meikäläinen pitää pojille kurssiin, koska meikäläinen on vanha konkari. Mä veikkaan, että näet joutuu vähän pesutuoneeseen tänään. Täällä pojat surffaa. Aatu ei löydy. Ai ihanaa! Mä tajusin sen idean, mutta on tosi hankala, mutta ihan sairaan koukuttavaa, koska luonto on vahva. Ei! Apua! Tää on pelottavaa mennä kännykän kaa. Oliko ajat kivaa? Eka kerta takana. Oli. Videolle ei tullut tietenkään mitään, mutta vaikka itse sanon, ne oli elämäni parhaita surfeja, ainakin muutama. Kaikki hyvä loppuu aikanaan, valitettavasti myös tääkin matkaa. Kiitos kaikille ihanille ystäville, oli ihan huikea reissu. Ja kiitos sulle, kun katsoit tän videoa. Tilaa tää kanava, niin saadaan 100 000 tilaa täyteen. Kohti on 90 000, niin lähellä ollaan. Ja mä näen, että täällä on paljon jengiä, ketä ei ole tilannut, niin me tarvitaan joka ikisen teistä apua siellä. Tilaa tää kanava nyt. Mulla on tää loppu vielä yksi tosi tärkeä juttu teille kaikille. Jos sä oot
oot ikin kokenut mitään kiusaamista, häirintää tai mitään ikäviä kommentteja niin kuin netissä tai somessa, niin sitä varten on onneksi olemassa sua varten somessa tili. Löytyy Instagramista, TikTokista ja Snapista. Sä voit käydä ihan ilmaiseksi laittaa sinne viesti, jos sä oot kokenut jotain kiusaamista, niin ne vastaa sulle ja auttaa sua sitten tässä tilanteessa. Mikään asia ei ole niin pieni, että siitä ei niin kuin voisi kertoa eteenpäin. Mullekin on tullut oikeasti aika paljon kaikki ikäviä kommentteja vuosien varrella niin kuin somessa. Toi ei ole mikään leikin asia toi juttu, niin sua varten somessa on sitä varten. Nähdään ensi videossa. Kommentoi vaikka Nata, jos katsoit tänne asti. Se on moro.